passiivi. Passiivin imperfekti. Passiivin imperfekti. Verbityyppi 1. Tässä videossa katsomme, miten myönteinen passiivin imperfekti muodostetaan. Passiivin presenssistä ja passiivin käytöstä voit katsoa muissa videoissa. Videossa on kaksi osaa. Ensin teoria ja esimerkit, sitten harjoitus. Verbityypissä 1 passiivin imperfekti muodostetaan minä-vartalosta. Otamme ensin 4 verbiä, joissa ei ole KPT-vaihteluja. Puhua, sanoa, kysyä, etsiä. Teemme minä-muodon. Minä puhun, sanon, kysyn, etsin. Otamme päätteen n pois. Nyt saimme vartalon. Tähän vartaloon lisäämme passiivin päätteen tti:n. Puhuttiin, sanottiin, kysyttiin, etsittiin. Katsotaan esimerkkejä. Eilen kokouksessa puhuttiin uudesta sopimuksesta. Minulle sanottiin, mitä täytyy tuoda. Lääkäriltä kysyttiin, mitä täytyy tehdä. Kadonnutta ihmistä etsittiin 2 päivää. Seuraavaksi katsotaan, mitä tapahtuu, jos verbissä on KPT-vaihteluja. Otamme 4 verbiä. Nukkua, lukea, ehtiä, kertoa. Teemme minä-muodon. Minä nukun, luen, ehdin, kerron. Otamme päätteen n pois ja saamme vartalon. Siihen lisäämme passiivin päätteen tti:n. Nukuttiin, luettiin, ehdittiin, kerrottiin. Huomaa, että tässä on heikko aste. Katsotaan esimerkkejä. Eilen meillä nukuttiin pommiin. Kurssilla luettiin 3 kirjaa. Paikalle ehdittiin ajoissa. Uutisissa kerrottiin ryöstöstä. Seuraavaksi tarkastellaan verbit, joiden lopussa on 2 aata tai äätä. Pitää, kirjoittaa, ottaa. Tietää. Taas ensin teemme minä-muodon. Minä pidän, kirjoitan, otan, tiedän. Muista KPT-vaihtelut. Sitten poistamme päätteet n ja loppuvokaali a tai ä muutamme eeksi. Tähän lisäämme passiivin päätteen. Pidettiin, kirjoitettiin. Otettiin, tiedettiin. Katsotaan esimerkkejä. Kokous pidettiin torstaina. Asiasta kirjoitettiin viranomaisille. Euro otettiin käyttöön vuonna 1999. Tilanne on vielä huonompi kuin tiedettiin. Harjoitus.
Muuta lauseet presenssistä imperfektiin. Harjoituksessa on 12 lausetta. Pysäytä video, jos haluat miettiä tai kirjoittaa lauseet ylös. Malli. Tänään luetaan kertomus. Eilen luettiin kertomus. Tästä puhutaan paljon. Minulta aina kysytään henkilötodistusta. Uutisissa näytetään rikospaikan kuvia. Huomenna tästä kerrotaan enemmän. Nykyään leivotaan sometiliä varten. Nykyään ostokset maksetaan kortilla. Tänään kokouksessa päätetään putkiremontista. Viikonloppuna kurssilla piirretään muotokuva. Nykyään ostetaan paljon internetistä. Mielenosoituksessa vastustetaan uuden tien rakentamista. Nykyään rahaa laitetaan suoraan pankkitilille. Nykyään koulussa opetetaan montaa vierasta kieltä. Oikeat vastaukset. Tästä puhutaan paljon. Tästä puhuttiin paljon viime vuonna. Minulta aina kysytään henkilötodistusta. Eilen minulta taas kysyttiin henkilötodistusta. Uutisissa näytetään rikospaikan kuvia. Uutisissa näytettiin rikospaikan kuvia. Huomenna tästä kerrotaan enemmän. Eilen tästä kerrottiin vähän. Nykyään leivotaan sometiliä varten. Ennen leivottiin vieraita varten. Nykyään ostokset maksetaan kortilla. Ennen ostokset maksettiin käteisellä. Tänään kokouksessa päätetään putkiremontista. Viime kuussa kokouksessa päätettiin ikkunaremontista. Viikonloppuna kurssilla piirretään muotokuva. Viime viikolla piirrettiin asetelma. Nykyään ostetaan paljon internetistä. Ennen ostettiin myymälöistä. Mielenosoituksessa vastustetaan uuden tien rakentamista. Ratikan rakentamista vastustettiin sen kalleuden takia. Nykyään rahaa laitetaan suoraan pankkitilille. Ennen rahaa ensin laitettiin säästöpossuun. Nykyään koulussa opetetaan montaa vierasta kieltä. Ennen koulussa opetettiin vain ruotsia. Passiivia opiskellaan lisää seuraavissa videoissa. Opiskelun iloa!